Niin sulla on Jarkko nyt ollut miltei vuoden käytössä Nordforsin palautumistuotteet ja nesteytysjuomat. Oot kiertänyt turnauksia paljon, treenannut. Kerro ihan omin sanoin käyttökokemuksia Nordforsin tuotteista. No mä oon ollut todella tyytyväinen ensinnäkin sen takia, että mulla on tässä monta kautta mennyt niin, että mä en oikeastaan uskaltanut käyttää juuri mitään nesteytystuotteita, urheilujuomia. On ollut niin paljon varoitettu, että niissä on epäpuhtauksia ja on tullut esimerkkejä konkreettisesti, että niissä oikeasti on, että vaikka paperispurkeissa lukee jotain ja kaikki pitäisi olla kunnossa, niin sitten sieltä löytyy jotain sellaista ainetta, mitä ei siellä pitäisi olla ja on urheilijoita sitten jäänyt kiinni ja saanut sanktioita niistä, niin sitten on tullut ihan sellainen vähän niin just mainoharhaiseksi, että en sitten uskalla käyttää mitään. Että parempi, että tässä saa ainakin pelata ja se on ollut säälikin, koska meidän laji on hyvin, niin kuin monet muutkin, niin marginaalit on pienet ja pienilläkin asioilla niin saadaan ero aikaiseksi. Ja meidän kausi kestää 11 kuukautta ja pelataan usein, lähes koko suurin osa vuodesta, niin pelataan aina paikallisen maan kesäolosuhteissa. On Australia, siellä on yli 40 astetta kentällä, Miamissa kosteet, niin kyllä tällaiset, että sitten mennään ihan pelkällä vesijuomalla niin ottelussa kuin ottelun jälkeenkin, niin kyllä sitten varsinkin kun menee viikkoa eteenpäin, niin kyllä ne pienetkin erot, jos jollain on nesteytys ja ravintoasiat paremmassa jamassa, niin kyllä sitten se ratkaisu voidaan tehdä, tai varmasti tapahtuu siellä puolella. Että tämä on ollut iso juttu, että mä oon pystynyt luottaa Nordforsin tuotteisiin. Se on mulle ylimmästi tärkein asia, että ne tuotteet, mitä mä käytän, niin ne on varmasti luotettavia ja puhtaita. Ja sitten tärkeänä kakkosena tulee, että ne siellä oikeasti ne on tuotteita, jotka auttaa oikeasti mun suoritukseen, että ne hyödyttää urheilijaa. Niin nämä on varmasti monelle muullekin urheilijalle tärkeimpiä, mutta mä oon ollut tosi helpottunut, koska niin kuin sanoin, niin meni kausia, että ei vaan viittynyt ottaa sitä riskiä, että en tietenkään tietoisesti ottaisi mitään kiellettyä missään nimessä, mutta yksi tahaton virhe, niin sitten koko ura on sille pyyhitty pois, niin se on hyvin sääli asia. Niin, ja sä oot lisäksi ADT:n, antidopin toimikunnan kampanjassa mukana. Joo, se on siinä ollut jo pitemmän aikaa mukana. Ja niin kuin sanoin, niin kyllä se, että mä urheilen rehellisesti ja puhtaasti, niin kyllä mä lähden, ne on isoja periaatteita. Että se sitten, että voitanko vai mä häviänkö, niin se tulee sitten sen jälkeen. Että kyllä mä niin kuin haluan tehdä tätä rehellisesti niin hyvin kuin mä käyttää kaikki puhtaat ja rehelliset keinot, että musta tulisi mahdollisimman hyvä ja sitten ne muut tulkoon sitten sen jälkeen ja näkee mihin se riittää, että se on niin kuin hyvin hyvin suuri ja ykkösperiaate. Niin sanoit, että pelit on pitkiä, saattaa venyä 4 tuntisiksi 40 asteen helteä. Oletko huomannut siellä otteluiden lopussa ihan konkreettisesti, että jaksat paremmin tai ei ole tullut kramppeja tai tällaista niin kuin verrattuna aikaisempiin, kun et ole Nordforsin tuotteita käyttänyt vielä? No kyllä ehkä suurin, siis on, mulla on ollut yleisesti tosi hyvä olo otteluiden aikana ja ehkä se suurin ero on vielä ollut sitten, kun mä oon niin seuraava päivä ottelun jälkeen, niin mulla on aina ollut fyysisesti verrattuna moni pelaaja, niin mä oon ollut aika fyysisesti vahva ja hyvässä kunnossa. Mutta nyt niin mulla semmoinen yleisvireystila niin säilyy parempana. On sitten tullut voitto tai häviö, niin seuraava päivä niin tuntuu paremmalta ja sitten jos on tullut voitto, niin sitten on helpompi jatkaa kisaa eteenpäin. Että siinä on ehkä tullut se konkreettisin ero ja hyöty, mitä itse olen huomannut. No, Nadalinkin olisi pitänyt vissiin käyttää Nordforsin Extremeä tässä. Niin joo. Muutama viikko sitten, kun niin, jalat ramppasivat aika pahasti. Nadal vajosi sinne pöydän alle ja kuulemma sanoi, että se on ihan normaalia ja on tapahtunut monta kertaa. Että niin, en tiedä mikä siinä on mennyt poskelleen, mutta näin muuten fyysisesti vahva ja hyvässä kunnossa oleva kaveri, niin outoa, jos sitä tapahtuu usein. Täytyy ne ottaa yhteyttä valmentajia.